Terve! Mä oon Heikki Mäkäräinen, Näillä mennään rikoskomedian ohjaaja. Näillä mennään rikoskomedia on tarina Tango-nimisestä keksijästä, joka ehkä tällainen klassisesti keksijähahmona on vähän tämmönen huithapeli taivaanrannan maalari, mutta myöskin hyvin positiivisesti suhtautuu kaikkiin elämässä vastaan tuleviin asioihin ja on tämmönen yltiöoptimistinen, sanotaanko. Tango värkkää tosta Datsunista, mikä näkyy tuolla, niin tällaista maailmaa mullistavaa keksintöä ja on ehkä siinä intohimon pyörteissä sitten unohtanut kaikki muut elämän realiteetit ja ajautuu taloudellisiin ongelmiin. Ja hänen vuokranantaja Riitta, joka pitää tuolla kahvilaa, niin hän suunnittelee kahvilalle laajennusta. Ja koska uhkaa paljastua tämmönen Riitan menneisyydessä vähän vilunki homma liittyen tonttikauppoihin, niin hän sitten lätkäsee Tangolle välittömästi häätöuhan, ellei Tango saa vuokrarahoja kasaan. Niin tästä lähtee tarina liikkeelle ja oikeastaan tähän kahden henkilön väliseen konfliktiin myöskin rakentuu tämä rikosaspekti. Muitakin hahmoitakin löytyy. Tämä on oikeastaan niin kuin tämmöinen hyvin perinteinen poikkileikkaus suomalaisesta pikkukylästä, niin kuin monesti kesäteattereissa on. Et sieltä löytyy moottoripyöräjengin pomoa, tämmöistä yliuteliasta, hieman ehkä neuroottista postelionia, joka kyylää ja kyttää kaikkia. Ja poliisi toki löytyy. Sitten on myös tämmöinen romanttisen komedian aspekti, eli Timo-niminen henkilö, joka tulee tuonne Riitalle töihin, mutta he sitten Tangonkaan tutustuu ja ihastuu ja ehkä vähän rakastuukin. Ja sitten yhteistuumin koittavat Riittaa päihittää niin sanotusti. Niin kuin mun mielestä hyvissä komedioissa aina, niin tässä on kuitenkin pohjimmiltaan sit kyse siitä, että nämä hahmot pystyy kohtaamaan tarinan aikana kasvaessaan sitten lopulta niin kuin sisäiset tarpeet ja ikään kuin murtamaan tämmöisen valheellisen julkisivun, jota he ylläpitävät arjessa ja elämässä. Jos jotain toivon tietysti hauskuuden ja vauhdikkuuden ja ehkä koskettavuudenkin lisäksi, niin toivon, että kun katsoja tältä lähtee, niin hänellä olisi semmoinen olo, että ei se aina ole niin justiinsa, että joskus voi vaan sanoa, että näillä mennään mitä on. Tervetuloa Pentinpurolle Vuolijoen kesäteatteriin katsomaan Näillä mennään rikoskomediaa ja oikein hyvää kesää kaikille. Moi moi!